Tervetuloa Rautalammin kiekkogolf-kentälle. Minä olen teidän oppaani Jussi Karjalainen ja koska minä olen siviilielämässäni metallimuusikko, harrastan siis myös paljon urheilua ja syön omenoita. Tässä näemme. Maistuu muuten brändille. Niin. Rautalammin kiekkogolf-kentän ykkösväylä. Tuolla jossain näkyy pieni kori. Oikealla hirvittävä mäki, joka on ihan tänne miehen mittaista horsmaa. Älkää heittäkö sinne. Jos luotatte itseenne ja tuuli ei käy, suoraan korille. Jos ette, vasemmalle turva ja sitten siitä jatketaan. Kävellään. Katsokaa kuinka kaunis järvimaisema teitä odottaa Rautalammilla. Ihan varmaan ei tullut mitään kun tuuli kohisee mikissä. Tämä kivikkoinen kohta on aloittelevien pelaajien suosiossa hyvin yleinen väliheiton aloituspaikka. Mutta me edistyneemmät pelaajat totta kai heitämme hieman pitemmälle ja yleensä päädymme tänne. Mutta takaisin aiheeseen. Kori. Tässä on tämä ensimmäinen kori, sponsorina Rämäkkää Rinne, eli laskettelukeskus. Pieni vinkki, älkää heittäkö liian pitkälle, takana odottaa mäki. Jos lähestyminen on jäänyt vajaaksi, niin putti ei saa mennä pitkäksi. Kakkonen alkaa tonne ylös ja lähdemme siis sinne. Kakkosväylä on tuolla päin. Täällä saa olla aika hyvässä kunnossa, jos meinaa täällä pelata. Korkeusvahtelut on varmaan enemmän kuin muilla Suomen kiekkogolf-kentillä yhteensä. Perhana. No niin. Tänne päästiin. Kakkosväylä. Väylä aukeaa. No, oikeassa väylä sulkeutuu suoraan metsään. Käteeni osoittamassa suunnassa on kapea metsäkuja, jota Pekkien kiekko pitäisi saada kiertämään ensin vasemmalle, ylämäkeen ja lopuksi vielä oikealle mutkan taakse. Ihanaa. Takaisin ylämäkeen kiipelemään. Tämä äärimmäisen kapea ja vittumainen väylä niin hieman aiheuttaa suurimman osalle pelaajista ongelmia, mutta olen nähnyt kun tämä heitetään kahdella sisään. Sopii kämmenheittäjille paremmin kuin rystyille. No niin. Tosiaankin, jos osaa heittää hyvin, niin ensimmäinen heitto laskeutuu yleensä jonnekin tänne. Tästä on jo ihan hyvä jatkaa kakkosella reikään, mutta onhan tuo putti vielä aika pitkä ja rystypelaajia häiritsevät oikealla olevat puut. Kakkosväylän kori on tässä, sponsoroijana tällä kertaa Rautalammin kunta. Kiitokset heille tästä suurta. Ja kolmas väylän kyltti odottaakin tuolla päin. Jatketaan matkaa. Kyllä.
Kaunis maisema, todella kaunis maisema. Ja kun järvi näkyy, niin vielä kauniimpi. No niin. Alamme saapua omalle henkilökohtaiselle lempiväylälle, niin väylä numero 3. Väylä on ensimmäinen Rautalammin väylistä, joka käyttää Rautalammilla yleistä kiviheittopaikkaa. Väylällä on 2 suurta riskiä. Ensimmäinen on tuo kuvassakin ehkä näkyvä vaieni, johon monet kiekot tarttuvat ja kimpaavat minne sattuu. Toinen on se, että oikealla odottaa mäki. Joten jos tuuli käy oikealle tai kovasti vastaan, jolloin kiekot muuttuvat alivakaiksi, odottakaa, että päästä järvestä hakemaan niitä. Mutta itse yleensä heitän tästä suoraan koriin. No en. Ai niin, unohtuikin mainita. Koska tämä Rautalammin kenttä on oikeastaan laskettelukeskus, tätä ei pidetä kovin siistinä, joten kuten huomaatte, täällä on suurimman osassa paikkoja helvetisti heinää. Aivan oikein. Jos avauksen saa pidettyä suorassa, niin hieman lyhyempikään ei haittaa, koska juuri tässä korin suunnalla kasvusta on hirveän vähän. Mutta jos se karkkaa tonne tai tonne, eli vasemmalta oikealle, niin etsiä saa aika pitkäänkin. Henkilökohtainen parhaani on, kun heitin aerobiellä kokeeksi ja se karkasi tuonne alhaalla näkyvien koivujen latvoihin. Alkaa kori taas lähestymään. Väylähän ei siis ole älyttömän pitkä. Ehkä noin 8-90 metriä jotain sen päin. Ja varsin suora, että jos olosuhteet sen sallivat, niin varsin helppo väylä. Ei suuria ongelmia. Mutta putaa tässä on oltava tarkkana. Sillä jos kiekko kimpoaa korin reunasta, niin se hyvin todennäköisesti vierii alas mäkeä. Ja voi vieriä pitkällekin. No niin, omena alkaa loppua, joten jatkamme matkaa ennen kuin se on ohi. Huomaatteko jälleen kerran ylämäkeen? Jos joku väittää, että kiekkogolf ei ole urheilu, niin tulkaa tänne pelaamaan. Voin sanoa, että käy urheilu. No niin, väylä 4. Harvinaisen ärsyttävä väylä, pitkä rinnettä ylöspäin menevä, jossa vasemmalla odottaa ikävä hiekkamonttu, jos ei pääse tarpeeksi pitkälle. Tämä on todella paljon pitempi väylä, mille se näyttää. 2 pärille pääseminen on varsin hyvä saavutus. Kyllä se onnistuu, mutta se vaatii 2 onnistunutta heittoa. Samaten tällä väylällä monesti käy tuuli todella ikävästi, se estää heitteen tekemisen. Ja se, että täytyy heittää ylämäkeen, lähestulkoon pysäyttää kiekot normaalitehoisella heitolla. Pitää saada todella tykki lähtemään.